Matarissa Siriuksen kujalla. Ja tämän videon aiheena on pojat on tullut Korsoon. Ja siinä vuosi Korso TV:n perustamisesta videossa minä sanoin, että kohta varmaankin tulee pojat on tullut Korsoon. Täällä paistaa nyt aurinko ja ei ole enää lunta kovin paljon. Tuossa on vähän ja ihan vain pieniä kasoja. Täältä näyttää täällä Mikkolan koulun Lyyrän pihalla. Täälläkin on ihan lumi sulanut. Ja tuolla näkyy kenttä. Nyt siis tänään, kun me tätä videota kuvaamme, niin on perjantai 8.4. Ja nyt kello on 15.33. Tämä video on nyt lopussa. Hei hei!